4-5 menee, jos kerran ennätys on yli 3. Satana. Kiinni vaan. 1, 2, 3, 4, 5. Ja näin vauhdissa Mikko Heli. Ja kunnon kannustukset. Menee. Ennätys. Ja Rilpover keskimmäinen kertainen voittaja. Saatana tulee kevyesti ennätys. Älä luovuta enää. Nyt ollaan lähellä. Joo, mene jo. Ja nyt Hyvä. Mikolle. Mennä vaan. Anna mennään! Oho! Kaikki vaan! Ja kannustetaan siellä muutama päälle. Nyt mennään jo päälle 50. Hyvä! Hieno